Mä oon Kemppaisen Perttu ja mä toimin Oulussa Valkkerissa toiminta vastaavana ja eli nuorisotyöntekijä olen ja tehnyt tätä nyt sitten 10 vuotta. Aloitin Valkkersilla elokuussa 2010, joo, niin se on. Joo. No, nyt kun tässä pari viikkoa sitten tuli koronan myötä tämmöisiä poikkeusoloja myös nuorisotyöhön, niin miten teidän toiminta on muuttunut nyt tässä 2-3 viikon aikana? Aivan valtavasti. Mehän laitettiin paikka kiinni heti silloin, kun kaikki muutkin laitto. Ja sitten sain vinkkiä, me oltiin Valkkerissa toimintavastaavien kanssa Teams-palaverissa ja siellä sitten kävi ilmi tämmöinen Discord-chatti. Mä kirjauduin saman tien sinne sisään ja tein profiilia ja siitä lähettiin. Ja sitä Discord-chattia me on pyöritetty siitä saakka. Siellä on minä ja mun 2 opiskelijaa ollut ja sitten vapaaehtoisia joku 5-6 henkilöä. Ja nuoria kävijöitä on siellä aika paljon, mutta silti se on vähän semmoista hiljaista se chatti. Ei se ole mitään semmoista niin kuin säpinää ja sähinää. Saattaa olla, että kukaan ei ole tuntiinkaan yhtään mitään sinne. Sulle ei ollut aikaisemmin Discord tuttu, niin mikä sulla on ensituntuma nyt siitä? No näppärä välinehän se on, mutta ylipäätänsä chatissa tehtävä työ, niin se tuntuu ainakin tuolla niin kuin ryhmän kanssa vähän semmoiselta pintapuoliseksi jäävältä. Eli nuorilla olisi paljon kahdenkeskistä asiaa, niin mä kyllä hoidan ne sitten WhatsApp-puhelulla tai videopuhelulla. Tai sillä tavalla, että se jotenkin se on semmoista yleistä vaan se keskustelu siellä. Onko teillä jotkut tietyt aukioloajat nyt sitten Discordin puolella, milloin te olette tavallaan auki? Me ollaan oltu aamusta iltaan ja käytännössä se on auki koko ajan. Okei. Okay. Meillä on niin hulluja vapaareita, että ne tykkää tehdä siellä yölläkin hommia. Siis kaikilla ei ole töitä ja niin edespäin, ne vuorokausirytmit on monilla sekaisin, niin nuoretkin kirjoittelee sinne yölläkin. Mutta se on pysynyt hyvin asiallisena se keskustelu, että se ei ole tämmöistä trollaamista ja törkyä niin ollut oikeastaan ollenkaan. Että kai se johtuu siitä, että meillä on aika hyvä niin yhteishenki täällä Valkkerissa nuorten ja toimijoiden kesken. Onko aikaisemminkin tehnyt WhatsApp-työtä vai onko se tullut nyt tämän poikkeuksellaan myötä? No, en mä tässä määrin sitä, että kyllä mun työ on ollut semmoista naamakkain kohtaamista täällä Valkkersilla ja sitten tuossa kadulla. Että totta kai joitakin asioita on joskus hoidettu WhatsAppin kautta jotakin viestintää ja se on ollut joku ryhmätoiminta tai jotakin ja tehty jotakin projektia nuorten kanssa, mutta ei näin tiivistä ollut koskaan aikaisemmin. Että kyllä tämä niin kuin korvaa jo kipeä, kun tulee oltua puhelimessa niin paljon. No nyt kun olet joutunut siirtymään näihin verkkoympäristöihin, niin sanoitkin vähän, että kohtaaminen on vähän erityyppistä. Niin osaatko tarkemmin kuvailla, että mikä teidän työssä on nyt niin kuin muuttunut erityisesti? No tietenkin keskusteluaiheet on vähän poikkeukselliset nyt. Se kaikki on kaikille uutta. Että kun ollaan tässä tilanteessa, että joudutaan olemaan paljon sisällä ja olen paljon oman perheen kanssa esimerkiksi tai sitten on näitä nuoria, jotka on muuttaneet tänne opiskelemaan ja ovat aika yksin ilman turvaverkkoa. Ja, niin semmoisia keskusteluaiheita tietenkin, jotka ei ole ehkä ollut aikaisemmin niin yleisiä, niin niitä tulee. Ja sitten on ollut semmoisiakin nuoria, joilla on ollut niinku ruuasta pulaa, että on ollut yhdelläkin pojalla oli jalka leikattu, hän asuu itsekseen. Ja se ei pääse sieltä ostokselle, niin se pyysi minulta, että voitko järjestää ruoka-apua. Meillä on aikaisemmin täällä jaettu elintarvikkeita Valkkerissa niin kuin säännöllisesti, mutta se on ollut poissa joku 1,5 vuotta. Mutta mä nyt sitten järjestin. Mä sain kiinni sen saman tyypin, jolta me aikaisemmin saatiin ruokia. Niin sovittiin niin, että mä menin tuonne Kaijoharjun terveyskeskuksen parkkipaikalle. Ja hän avasi auton, jossa oli niitä ruokia. Mä sieltä tein 4 ruokakassia ja sitten kasasin ja sitten kävin viemässä niille nuorille kotiovelle. Ja sitten poistuin sitä ovelta 5 metrin päähän ja soitin, että no niin, kassi on siinä ovella, että otapas se siitä. Ja olin koko ajan toiminut hanskat kädessä, että mihinkään ei niin kuin kosketa tämmöisiä opastamääräyksiä tiukasti noudattaen. Mitä sä itse ajattelet, että onko sulle tullut sellaisia oivalluksia tai oppijuttuja nyt tässä niin kuin 3 viimeisen viikon aikana, mitkä ehkä jää niin kuin käyttöön tulevaisuudessakin? On joo, kyllä. Siis tämähän on niin kuin loistava väline semmoisille nuorille, jotka ei pääse käymään nuorisotiloissa syystä tai toisesta. Niin me on asemalaisten kanssa mietitty yhdessä semmoista, että jospa me laitettaisikin pysyvästi jonkunlainen chatti olemaan, että olisi tämmöinen niin kuin virtuaali nuorisotalo tavallaan olemassa, jossa pystyisi milloin tahansa käymään sitten niin kuin nuokkarilla virtuaalisesti. Ja katsotaan nyt, mihin se johtaa, että sitä vasta suunnitellaan. Mutta
onhan se hienoa. Siis sillä, jos joku nuori on vaikka kipeänä kotona tai muuten, siis muunakin kuin tämä korona-aikana, niin se pääsisi käymään ja näkeen kavereita. Meillä on semmoisia aikaisemmin ollut tämmöisiä WhatsApp-puheluaikeita, että kun yksi nuori muutti täältä pois, niin se halusi, että kerran kuukaudessa soitetaan porukalla WhatsApp-puhelu hänelle sitten tämän Oulun Valkkerin, kun hän muuttaa eri paikkakunnalle. Mutta hän ei ole vielä muuttanut, niin me ei ole sen takia sitä tehty. Ja sitten jonkun kanssa ollaan tehty, kun se meni opiskelemaan toiseen kaupunkiin, niin sitten niitä semmoisia on tehty hänen kanssa kyllä, että täältä on niin illalla soitettu. Sitten kaikki on porukalla sieltä vilkulta, että hei, mitä sinulle kuuluu. Nehän on ihan mahtavaa. Niin kyllä. Kirjoittaa sitä nuorta, joka on siellä muualla, ja sitten se on niin meidänkin porukan mielestä kyllä aika hauskaa. Mitä sä haluaisit, että jos tässä jatkuu tämä karanteeniaika, niin miten sä haluaisit, että teidän tämä toiminta nyt kehittyisi tälleen etänä? Mitä sä haluaisit tuoda sinne? No, mulla on ollut näitä niin kuin kollegojen kanssa näitä tämmöisiä Teams-palavereita, missä näkyy naamat. Aina se, joka puhuu, niin sen naama nousee. Ne on aika kivoja silleen, jos voisi olla tämmöinen virtuaalinuokkari, missä niin kuin näkisi toisen. Se olisi paljon kivempaa kuin tuo vaan pelkkä chattailu siis kirjoittamalla. Mm-hmm. Siellähän on keskustelukanavakin ja yritettiin sinnekin kutsua, että juteltaisiin, mutta se ehkä mulla on ollut itsellä vähän kiire, kun mä en ole siinä vielä saanut niin kuin houkuteltua, mutta jos tämä jatkuu, niin ehdottomasti ainakin se tulee, että voidaan kuulla toistemme äänet. Se on niin kuin paljon enempi kohtaamista mun mielestä kuin se kirjoittaminen. Ja sitten se jotenkin se, kun täällä on ollut semmoinen hirveän hyvä porukka henki niillä nuorilla, ketä täällä käy ja myöskin vapaaehtoisilla, niin jotenkin tuntuu, että mä oon niin kuin siis murheessa siitä, että se ei nyt toteudu tänä aikana, että ollaan, missä nyt kukaankin on. Että mä olin tässä niin kuin yli 2 viikkoa pelkästään kotona, että nyt musta on ihan mahtavaa, kun mä pääsin käymään täällä mun työpaikalla, vaikka tää nyt onkin, revitään alaa paketoita. Mikäs siinä?